Ei jestas, mä oon oottanut sitä niin kauan. No niin, nyt sen pitäis ottaa ulkona. Hei Dobele, sä taidat tässä muikin, että mä vien tänään treffeille. Eikö sulla pitänyt olla auto? Älä huoli PPG, tää on paljon parempi kuin auto. Oh wow, tähän on hieno paikka. Jabe. Minneksi istun tonne? Minkä ikäinen olit muuten? 20, just käynyt armeija. Joo, mä oon just 17. Prima ikä, prima ikä. Ei oo, mut mä voisin jo hakea tuolta jonkun juoman ja jotain. Hauks jotain. Kyllä mä voisin varmaan jonkun. Hei oota, enhän mä sanonut vielä mitään. Yksi megakola ja kumpalainen ja no muijalle voisi ottaa vaikka yhden tommosen välipalakeksi. Jes, tulee ihan pian. Thanks. Tännehän oli tilattu yksi iso kola, kakunpalainen ja välipalakeksi. That's it. Hyvää ruokaa teille. En mä tiedä mistä sä tykkäät, mä laitin jotain sulle. Joo. Justin, sun pitää olla mun dateilla.